yeah. Meiks taas 20, okei. Mä ehkä päivän määrä myöhemmin tuun vetää sellaisen, kun pakko blokata on. Tai kaikki tyhjillään on. Mut missä kaikki on, kun rock'n'roll tässä on. Mun pakko täällä pistata on. Ja tytöt siellä levyy, noita maivoksia taas. Tää pikkupoika siinä, ja sit tänne vähän, mut mä päälle sitä rokkaan ohi, jos se sulle sopii. Mä tistaan ehkä tässä vähän pikkusyyti. Ja Mika Häkkiselle puolas voitte taas. Se mulle sopii, se on alright. Meksikon 45. Täynnä tullaan illalla siis. Ja pakko rookata on, ja pakko tvistata on. Sä siedät sitten katselet vaan, mutta ehkä joskus kohdataan. Ja tsiikaillaan, mitä broileri saalla tietäis. Se mulle sopii jo, pitkä vapavokei. Siinä ja ketsuppi täs. Mä tästä pulkin nappan jo, ja twistan senkin kaa. Mun pakko täällä twistata on. Täällä rytmi aivan vallaton. Sä minut kohtaan maasassan. Manhattan, okei, onks mä Amerikas? En ookaan, kun Steve House on tos. Ja vaikka rookata on, twistata on. Ja onipäivällä täytettiin. Mitä tonni kaala majoneesilla? Se mulle sopii, se on okei. Tuolta pääsis ulos, mä lähden vaan. Kun perä siinä skruudaa ja nautii taas. Täällä kaikki kiva on, te tulla vaan. Mä jos tuolla takana on. No mitä siinä medisiini ja täältä tarvitaan. Mä tsiikatankin jutun nyt päin. Mun pakko raketa on, mun pakko twistata on. Kun kuulun poika ole, no vallaton, exit no. Lisan ravine pörssi, no mitä kummas heidät sit on. Vita forte, tässä kaikki mitä tarvitset. Mä tsiikan mitä töhnää tää on. Onks nää jotain taateleita, vai mitä ihme pähkinöitä täällä nyt mulle tarjotaan. Mut mä en ota niitä en, kun sesta mä meen. Ja meidän piikin jätski taas tarjolla. Tyttö kasvavan nauraa, se musta täältä diggaa. Mä menen vähän tsiikaile sitä. Hei, mitä kummaa, mä sin naksoja taas tarjotain. Mä ehkä muutama pussi verran pötsin ei vaan. Ja sitten jälkeen twistamista taas. Ja nyt siinä rouva lähti vähän leopandi. Onkin vähän twistivampi. Muuta mitä. Tän on näin vallaton. Kun näillä kaakeleena pistää niin rokkamat taas. Niin siitä kiva tulee. Sinun kaunat hyvinvointi sydämen asiaksi. No miksi täällä mokanen tie? Mutta pako, ei paha. Niinhän tehokas kauneushoito, okei. Mä menen takaisin ja tsiikailen taas.